No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaoppe. Tänään hypätään The Whon maailmaan. Bändistä tiedän sen verran, että he ovat mongolialainen metallibändi, ja heidän bändinsä nimi tarkoittaa ilmeisesti ihmistä mongolian kielellä. Kommenteissa mulle on luvattu, että The Who yhdistää mongolialaista kurkkulaulua ja raskaan musiikin elementtejä hyvin omanlaisellaan tavalla. That's very interesting to say the least. Dramaattinen aloitus tietää aina hyvää. Ihana intro. Ready to raid the village. Kaunista. Moottoripyörä. Hevoset ja moottoripyörät. Menneisyys kohtaa nykyisyyden. Aha. Mikä on tuo soitin? Kuulostaa vähän suomalaiselta perinnesoittimelta jouhikolta. Mäpäs laitan jonkun jouhikkolinkin tuohon alas, jos haluat tutustua. Au. Hyvä riffi. Tämä on todella hypnoottista. Tässä on paljon toistoa ja pedaaliääntä. Pedaaliääni tarkoittaa sitä, että pysytään pitkään yhdellä äänellä. Ote on suorastaan shamanistinen. It's like their version of let's get down the business. Tuon soittimen ääni on niin hieno.
Äänentuotannollisesti ollaan minulle aivan vieraalla tontilla, etenkin kun lead-laulaja laulaa noin matalalta. Mä oon tutumpi korkeamman kurkkulaulun kanssa, jossa ylääänet ovat rikkaampia ja ääntä manipuloidaan kielellä enemmän. En todellakaan ole kurkkulaulaja, mutta tarkoitan enemmän tällaista soundia. Ui. Eli pyritään pitämään se pedaaliääni, mutta kielen aseman mukaan eri yläsävel-sarjassa korostuvat äänet tulevat esiin. Hänen äänensä kuulostaisi siltä, että siinä on jonkinlaista vocal fryta läsnä. Tätä ajattelin aikaisemmin, ja nyt tässä C-osassa on selkeästi sitä vocal fryta erityisesti. I love it how they are chanting their band's name. No tässä manipuloidaan jo hieman enemmän. Mutta enemmänkin sulla. Oh my god. There's so many layers. That's it. Oh my god, this was awesome! This is such a headbanger. Very impressive piece of music. Laulajan äänessä on vahva resonanssi. Taipuisi varmasti hyvin myös länsimaiseen laulutyyliin. En tarkoita, että hänen pitäisi muuttaa mitään. Tarkoitan, että hänestä on varmasti moneksi. Huun musiikki iskee varmaan aika laajaan kuulijakuntaan. Heidän musiikissaan kuuluu selkeästi blues-vaikutteita. Tuommoista niinku blues-tyyppistä riffiä. Sitten rock-vaikutteita, luonnollisesti metallivaikutteita, folk-vaikutteita laulullisesti, mutta myös instrumentaation puolesta. Ja kaikki tämä on sulassa sovussa, sopassa, olematta kuitenkaan liian brokea ja liian vaikeasti kuunneltavaa. Päinvastoin, tämähän oli aika
easy listening. Okei, kelataan sitten vähän tänne. Okei, olisi mielenkiintoista tietää, että onko tässä toinen laulaja. Siinä on selkeä leadin tuplaus, mutta se voisi olla eri laulajalla, jonka yläsävelsarjassa korostuu korkeampi oktaavi, ellei hän sitten laula oktaavia korkeammalta tässä. Mutta mielenkiintoinen lisä. Mukava. Tykkään tästä. Nyt. Jos tiedätte, että keitä kaikkia tässä laulaa, niin kertokaa mulle, olisi ihan mielenkiintoista tietää. No niin, tässä biisissä on niin paljon toista, että pienet muutokset korostuu. Sanoissa on paljon voimaa, mitä nyt niitä ehdin tuossa lueskella, mutta niin on kyllä tässäkin. Ääni yhtyy jousisoittimeen. Tää on jotenkin tosi hieno taiteellinen valinta. Always done, that was so cool. Wow. Siinä tietyssä kohtaa tuota vouvottelua korostuu myöskin eri yläsävelsarjan osat. No mutta, tässä oli mun ensireaktio The Whohun. Olipa mukava kuunnella tällaista vaihtoehtoisempaa musaa. Kiitos tästä ehdotuksesta. Tule kommentoimaan hei tuonne alas fiiliksiä tästä reaktiosta ja kappaleesta. Muista myös tilata mun kanava. Muista peukuttaa tätä videota ja muista klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun ensi viikon reaktiosta. Ja ensi viikon reaktion ensi-illasta. Nähdään toivottavasti ensi-ilta chatissa sitä odotellessa. Let's catch up. Don't dare. Okei, moi moi!